Huomenta. Nyt on taas kello on 5:10 perjantai-aamu. Täällä kahvi vielä porisee. Mä otan tommosen ison pumppukannun. Meidän tiimissä on toi David on kova kahvijuoja ja mun on helpompi täällä keitellä iso termari kahvia, se tarvii. Se on niinku happy days, ei oo kummallakaan tai kellään ei oo kiva, jos Davidilta on kahvi loppu, niin minä tai pojat ei kahvia juodakaan tuossa aamuteetä nautiskellaan, niin tänään on Myhinpää, ykkönen ja kakkonen, legendaarinen Myhinpää tekee paluun, niin me lähdetään nyt sinne Hurulle, napataan tuolta majoituksesta toi David vielä kyytiin ja sitten lähdetään rakentamaan sitä pätkää, niin palataan siellä paikan päällä taas sitten asiaa. Tästä se lähtee rallin, meillä ei ole rallissa niin kuin kolmas päivä, kun keskiviikkona ollaan aloitettu, vaikka niin kuin ajot alkoi eilen torstaina, mutta tämmöistä tämä on. Mutta ei mitään, mukavaa rallipäivää kaikille. Noin me saatiin Myhinpäässä laitteet toimimaan, poliisit tuli paikan päälle ja sadetta on luvattu, mutta täällä paistaa nyt kyllä aurinko. Ei se ollenkaan huono juttu. Kello on nyt 9:15 ja puolisen tuntia, niin sitten tulee ensimmäiset etuautot. Ja meillä on kennot kaikki valmiina ja tää oli hienosti hoidettu. Mennään katsoa tuonne AT:lle, niin tää oli valmis teltta. Tää oli Suonenjoen UA on täällä nyt järjestää muistaakseni, niin isot kiitokset heille. Täällä on tämmönen varikkoteltta, niin meillä AT-pisteellä. Mä oon nyt itse tässä AT:lla ja pojat ja David on tuolla lähtöviivalla nyt tää Myhinpään ekan kiekan. Ja meillä on täällä pelit ja pensselit valmiina, niin puolisen tuntia, niin sit rupee tapahtuu. Nyt saatiin oikein virkavaltakin tänne tulo-AT:lle, mutta ei kuulemma ole odotettavissa mitään ihmeellisyyksiä. Heillä on onnettomuustutkintavalmius, niin täällä on pari pyörää, niin näillä se homma onnistuu. Toinen kava sakee näyttää molemmat olevan. Niin. Ja siellä jo taitaa olla yhden nollan auto tulossa, niin mun on parempi mennä tonne paikalle istumaan, kustannuspaikalle. Voi voi, toivottavasti ei nyt käynyt pahasti. Siellä on nyt pätkä poikki ja VRC-autot lähti ajamaan tätä siirtymällä. Vetomiehet ottaa tuolla, mutta eivät myöskään aja tätä. Eli tämä on tämä Myhinpään ykkönen vetomiehelle Myhinpää on kolmonen EK. Harmillista, niin me ruvetaan tässä nyt grillaamaan ja sitten kun vetomiehet tulee, niin me normaalisti otetaan AT:lla vastaan ja käännytään sitten tuolla lähtöviivalla ja sitten autot ajaa samaa tietä takaisin uuden ohjeistuksen mukaisesti. Niin toivottavasti toivotaan nyt, että siellä ei ole käynyt pahasti siellä onnettomuuspaikalla. Huhhuh, olipa homma. Nyt on kaikki vetomiehet tullut. Käännytettiin tässä. Ne ajaa tosta. Annettiin sitten vielä lähtöaika ja sitten ne kääntyi ja ootti kaikki tossa. Niin, voin sanoa, että on lähettäjälläkin hommaa tässä, kun tulee tämmönen vaihtoehtoinen reitti ja pätkä perutaan. Niin ensimmäistä kertaa mun urallani, mä olen varmaan toistakymmentä vuotta ollut ajanut tossa täällä MM-ralleissa, niin ensimmäisen kerran niin kävi näin, että se pätkä peruttiin ja käännitettiin autot pois. Et punaista lippua on joskus tullut, että se pätkä on keskeytetty, mutta sitten on jatkettu. Mutta oli eka kerta mulla, kun tehtiin näin. Ja ei se ihan kaikille karttureillekaan ollut normaali rutiinia. Mutta ei mitään, hyvin se sujuu. Mutta me odotellaan nyt täällä, meillä on pari tuntia sitten seuraavien VRC-autojen tulo, niin toivottavasti nyt sitten pystytään toinen kierros ajamaan, niin saa nähdä.
Nyt tätä klippiä kuvaat, se onkin sitten jo lauantai-aamu. Me tultiin eilen niin myöhään, me käytiin paviljongilista vielä syömässä. Se oli 9:30 suurin piirtein silloin ja palautettiin noi pöytäkirjat ja vetomiesten ajanottolaitteet, joita me nyt ei ihan hirveästi siis tarvittu. No sen verran me tarvittiin, että me annettiin ne AT-aseman ajat ja sitten lähtöajat, mutta aikojahan ei tarvinnut ottaa sitten valitettavasti, kun se peruttiin. Eli se Myhimpään nelonen, kun meni poikki, niin siellä oli paha ulosajo. Me nähtiin itse asiassa se auto paviljongilla, kun sitä peiteltiin sinne. Me päästiin sitä vähän lähemmäs kattoon, mutta mulla ei ole, mä en halunnut siitä autosta ottaa. Se oli niin pahas kunnossa, että mä en halunnut siitä ottaa edes valokuvaa. Ja harvoin näkee tuommoista ralliautoa, joka on noin huonossa kunnossa. Et siinä on kyllä käynyt kyllä tuuri, että ei kartturi ole kuollut. Se puu on painunut sinne autoon sisään ja siitä näki kyllä selvästi, että miten oli painunut ne turvakkaaret. Että se kartturi on ollut siellä kyllä jumissa siellä, että ne on leikannut sitä autoa. Turvakaaria ja autoa vähän, että ne on saanut sen kartturi sieltä pois, mutta näin mä olen ymmärtänyt, että kartturi on kyllä, ei ole niin kuin hengenvaaraa. Mutta ralli on, voi olla vaarallinen laji. Ja tuossa sitten lopussa näkyy muutama kuva, niin oli se Kallen paikka, eli se Kallen auto jäi tonne, missä se traktori näkyy, niin se oli myös harmillista, mutta se tapahtui sitten niin kuin siinä toisella kierroksella. Et kyllä oli draamaa taas Myhimpäässä, niin sekä ykkösellä ja kakkosella, mutta päästiin sitten sieltä pois. Oli aika paljon ruuhkaa siinä tullessa sitten takas tullessa, niin jouduttiin vähän laukan kautta sitten vielä kiertää. Mutta hei, mäpä näytän mulla on tossa autoa vähän purettu. Oli eilen niin märkä keli, niin mä otan tuolta vähän tavaraa ulos, putsataan. Sitten, no hei, mäpä näytän. Tämä pakettiauto, me yritetään aina pitää suht koht siistinä ja tavarat aina samassa paikassa. Me tiedetään aina, kun me puretaan, että mikä löytyy mistäkin, niin kellot meillä on täällä takaa, niin mä nappaan tosta noi tabletit tuolta, niin me saadaan ne lataukseen. Mutta mikä oli hyvä, oli mulla nyt eka kertaa matkassa, niin oli tää apukäynnistin. Sekin on täällä. Niin. Mä sain itse asiassa tuossa on toi tupakasytytin, niin mä sain siitä ladattua, niin eilen pätkien välissä, niin mä sain ladattua tällä, niin molemmat noi tabletit täyteen. Me ollaan ehkä aikaisempina vuosina tehty, kun se riittää, tableteihin riittää akku niin kuin kyllä molemmille pätkille, mutta ei tule mitään sydämen tykytyksiä, kun aina sitten kun lähdetään ottaa aikaa jokaiselle erikoiskokeelle, niin tabletit on akku täynnä, niin toi on ihan hemmetin hyvä, kun noita akkuja me käytetään sitten noissa kelloissa, niin ei tarvi niihin sitten sekaantua. Ja pikkusen täytyy siivota, kerättiin sieltä sitten, kun siihen tulee niitä tyhjiä pulloja meidän ja muitten, niin, ja vähän roskia, mutta muuten tää on aika hyvä kunnus. Toinen teltta on ihan kuiva, kun me ei tarvinnut omaa telttaa eilen käyttää, mutta mä pistän täällä taas pakettiauto valmiiksi, niin sitten nyt tämän päivän me saadaan vähän huilata ja kerätä voimia ja katsotaan rallia telkkarista. Ja sitten huomenna lähdetään sinne himokseen ottaa aikaa, niin meillä on se 20 ja 22, eli toi Power Stage siellä sitten lähdössä. Eli himos jämsäni niin Power Stage lähdössä ja aateella taas sitten huomenna. Että jos telkkarista näkyy lähtöä, niin siellä me saatetaan sitten poikien kanssa vilahdella.